Ei, se on Tornio. Se on Tornionjoki kausi auki. Auki 2022. Jos siellä joku katsoo, semmonen joka on katsoo lohen pyynnissä, eikö vielä lohta saanut ja vähän niinku luovuttanut, niin ei kannateta. Mä tekin 4 tyhjää reissua ja nyt on 5. reissu ja sitten tuo 2 kallaa ylhäällä tuo. Ei kannata ikinä luovuttaa tuo. Kala vie miestä. Eikä pitkä toisin päin. Tää ei liiku mihinkään. Ei aivan mihinkään. Kyllä, se on iso. Se on jäätävä. Se on iso. Siis mitä? Taas kerran ollaan lähdetty Tornionjoelle poikien kanssa reissuun ja lohihan meillä on aina mielessä, niin tuo lohtaan lähdetään jahtaamaan ja katsotaan miten tämä meidän lohiviikko sujuu, että saadaanko me jotain jopa kotiin vietäväksi. Että tuo kevät on tänä vuonna aika paljon myöhässä ja tuo lohen nousukin tiedetään, että se on myöhässä, että pääparvet on vasta tulossa, mutta sanotaan, että tähän aikaan vuodesta on mahdollisuudet todella isoihin kaloihin, että voi jopa niitä 20 kilonkin haamurajoja rikkoa niin tähän aikaan vuodesta, kun se lohen nousu. Et monesti jos se lohen nousu on myöhässä, niin ne on voinut ne isoimmat mennä jo toukokuun loppukesän kuin ekolla viikolla. Mutta kyllä se niin sanotaan, että jos elämässä aikana haluat sen ison lohen, niin kyllä optimaalisin aika on kesäkuun 2-3 ensimmäistä viikkoa suunnata Tornionjoelle kalastamaan. Siellä on aika pitkää pätkää paanaa. Siellä on suosituimpia koskia ollut matkakoski, Kukkolan koski, Vuonneon koski, Kattilan koski. Ja jokaisesta koskesta on mahtunut saada niitä kaloja. Siellä voi heittää spinfluukaa, siellä voi heittää perhoa, siellä voi heittää lusikkaa, lippaa, spintupea. Aika montaa eri viehettä. Ja joelle on tullut eri koskiin erilaisia rajoituksia, että niitä kannattaa ennakkoon selvittää ennen kuin menet kalastamaan, että mitä rajoituksia milläkin koskella on. Niistä löytyy kaikista netistä tietoa. Ja sitten kun menee paikalle, niin sielläkin on näkee kalamiehiä, niin sieltä voi aina kysyä, että minkälaiset rajoitukset on tällä koskella voimassa. Mut lohen kalastus, se on aina hienoa hommaa. Minkälaisia välineitä lohenkalastukseen kannattaa käyttää? Itse me käytetään 3,60 senttiä pitkä Spintube Salmon Pro. Tää on nimenomaan tehty lohihommiin, että täällä pystyt vääntämään 20 kilostenkin lohien kanssa. Tän vavan viehesuositus on 40-100 grammaa sille vieheille. Eli pystyy heittämään 100 grammaa asti punttia. Pystyy heittämään lippaa ja lusikkaakin. Mut sit jos mä heittelen lippaa ja lusikkaa, niin varsinkin noita kevyempiä. Toki jos heittää niin 40 grammasia, 60 grammasia lusikoita, niin silloin ne löytää loistavasti tällä. Mutta sitten jos heittää pienempiä lippuja lusikoita, niin sit mä oon heittänyt tuolla Pro Trautilla, mikä on 275 pitkää, missä on vähän köykäisempi viehen suositus. Pienemmällä vavallakin sä saat isomman kalan ylös. Et ei se ole siitä kiinni, että siinä on vaan vähän enemmän väsyttämistä. No Kelana käytetään 6 tonnista kelaa. Ja miksi 6 tonnista? Et kun siimaan pitää mahtua paljon kelalle. Että iso lohi, ne voi ottaa isoja syöksyjä, ne voi mennä jokeen 100 metriä, 200 metriä vauhdilla alas, niin siellä pitää olla siimaa kelalla. Pääasiassa käytetään kuitusiimaa. Osassa esim. Ruotin puolen joessa on kuitusiiman käyttö kielletty, mutta Tornionjoella kuitusiimaa saa käyttää ja Suomen joella joka paikassa. Mutta monofiilissa on sitten se ero, että jos käyttää paksumpaa monofiiliä, sillä voi uittaa sitä viehettä vielä niin perhopainotteisemmin. Et täälläkin kun katsoo näitä paikallisia vanhempia herrasmiehiä, niin ne heittää paksulla monofiilillä ja uittaa sitä ihan samalla lailla kuin perhovälineellä perhoa. Kuitusiima yleisin paksuus on 0,35-0,45, niin siinä on jo semmoiset 30 kilon vetolujuudet, mikä kestää niitä isompiakin lohia, mihinkä tällä joella on todella isot mahdollisuudet. Elikkä Tornionjoella lohen kalastus rannalta, niin vähän kevyemmillä välineillä ja minkälaisia vieheitä siinä voitaisiin käyttää.
Eli välineinä mulla on tässä nyt trautti 275 pitkä, eli se on vähän pidempi, 7-28 grammaa, eli samanlainen setti, millä mä kalastan meritaimenta. 2-tonninen kela, missä on 0,20 kuitusiima, sillä väsyttelee 15-kilosiakin kaloja ylös, mutta sanotaan, että loistava paketti, niin semmoisten 5-10-kilosten lohien väsyttelee ja kalastamiseen. Se on vähän niinku myös ekstriimi hengessä, mutta sitten se, että tällä sä pystyt heitellä niin näitä kevyempiä vieheitä, koska loppujen lopuksi lohi menee todella lähellä rantaa, todella matalassa vedessä. Et ei se aina tarvitse olla keskellä ulappaa sun muuta. Jos me tätäkin paikkaa katsotaan, niin ne lohet saattaa mennä ihan tosta 2-3 metriä rantaviivasta. Et ei se tarkoita, että sulla pitää olla järeimmät vehkeet ja heittää tuonne järimpään kovimpaan kuohuun. Siellä toki menee niitä isoja kaloja, mutta niitä isoja kaloja menee myös ihan tässä rantapenkassa. Ja niitä voi saada ihan tosta noin pienillä vieheillä todella lähellä rantaa ja todella köykäisillä. Ja se on, sanotaan, että se on sitä hienoa kalastamista niin vääntöön ja kääntöön. Et siinä on vielä sitä urheilukalastuksen tuntuu, että kumpi vie voiton, lohi vai mies. Mutta tässä on mulla muutamia esimerkkejä, mitä sille voidaan käyttää. Spintupe liitsi. Liitsiä voidaan heitellä. Spintupe spinneriä. Spintupe arktikkiä. Sitten ihan jasujaloa. Jaloa rosterilusikkaa. Papukaijaa. Pinkkiä. Et ihan samalla lailla täällä niinku ärsyt. Kaikki koot niinku toimii. Sitten on uusi rosteripätkä, eli tää on vähän vahvemmasta tehty, tämmönen lyhyt, vähän painavempi lusikka just tommoseen kovemman kuohun koskikalastamiseen. Se on loistava vaihtoehto. Sitten jasusalama. Salama toimii myös loistavasti, 12,9 grammaa. Eli kyllä siinä lohellekin löytyy myös aika paljon muitakin vaihtoehtoja. Myös on saatu niinku ihan jikeillä niin tuo noin, vähän niinku dropshotti tyyliin, pistät dropshotti painoon, vähän vaan pidemmällä perukkeella jiki siihen, niin se toimii myös lohelle. Et ei se perho ole ainoa se, mitä voi niinku heittää, että tuo toimii lipat, lusikat, heittoperhot, jikit, kaikilla niilläkin myös saa lohta. Ja se on niinku just, että sulle ei tarvi olla niitä järeitä. Ja Tornion jokihan on pitkä joki, se haarautuu noustessaan aika moneen haaraan, mutta siellä on satoja kilometriä pätkää ja paanaa ja ihan tuonne Kilpisjärvelle asti plus Ruotsin puolelle, mihin se haarautuu. Eli siellä on paljon pätkää paanaa, mihin sitä lohta nousee. Tuohon jokeen nousee parhaimpina vuosina jopa 100,000 lohta, eli sitä lohta on mahtunut saada aika monesta paikasta ja aika monella erilaisella. Ja mielikuvitus vain voi olla rajana siihen, että mitä kannattaa niin koittaa sille. Toki Tornionjoella on myös muitakin kalaa. Siellä on harjusta, siellä on taimenta, taimen on rauhoitettu, mutta siellä on myös isoja haukia, ahvenia. Et siellä on niin lohipäivän, että jos joutuu jäähylle, niin kannattaa koittaa harjuksen perhokalastamista. Tai sitten käydä noista suvanoista koittaa jikillä ahventa tai heittämässä haukeen. Et siellä on aika paljon tuo erilaisia vaihtoehtoja. Ja sä voit käydä katsomassa jonkun meidän YouTube-videoita. Me on tehty myös Tornionjoelta reissuilta videoita, kun on käyty ahvenia jikkaa ja haukia heittämässä. Niin käypä katsomassa semmonen, että jos haluaa välipäiville kalastusta, kun lohen kalastus on. Tai jos on välillä vaikeita vuosia, että vesi menee joessa vähiin, se on kala nousee kovaa vauhtia, se ei paljon stoppaile, niin silloin se ahven ja hauven kalastus ihan mielenkiintoista puuhaa. Mut lohi kiahtoo aina ihmisiä, siellä on isoja kaloja, siellä on isoja elämyksiä ja se on yksi tuo hienoimpia ruokakaloja meidän suomalaisten ruokapöytää, että tuo se on mahtavaa kalastusta. Onko kiinni?
siihenkin vielä otetaan kalaa. Hei, se on Tornio. Se on Tornionjoki kausi auki. Auki 2022. Hei. Hyvä aloituskala. Ensimmäinen lähti hytystä karkuun ja toinen on haavissa ja näet edelleen vihreä ja musta. No mä niin. No, mitkä on fiilikset? Tää on hienoa. Hienoa. Tätä varten tänne taas tultiin ja pitkästä aikaa päästiin taas lohihommiin. Fiilikset on katossa. En tiedä paljon kello. 7 saa alkaa kalastaa. Eka kala oli vartin päästä kiinni ja en tiedä paljon kello onkaan tunti kalastettu. Niin. Nyt se on vaan 2-3 tuntia jäähyllä. Saa tehdä huomenna töitä. Töitä niin tuo noin. Onko minkä kokoinen? Se on sun ennätyskala vai? Mitä? On se sun... Se on sun enkkakala. Mikä on fiilis? Ihan hyvä. Noniin. Kato, silläinkö otetaan pyrstöstä vai? No niin. Se oli komeasti. Yläleuvastakin. Äijä pääsee, että sit on mennyt perhoja. No, mitkä on fiilikset? Ihan hyvä. Siinä. Äijä, ennätys lohi. No joo, ei mennyt kymppiä vielä. Se on joku 9 kilonen. Kilonen. Oma sitomalla perholla. Perholla ja tuo. Mitkä on fiilikset? Hyvä. Siitä se päivä. Ei ole montaa tuntia kalastella. Ei, kala. Mä olin varmaan viinellä hei, kun mä olin eka kala kiinni. Juoksut jalan. Katkas siinä. Ei mitään, hieno homma. Morjesta Rami. Morjesta. Kato, äijästä haavinkan tästä lohesta jaks. Kyllä. Mikä on nyt fiilikset? On nämä kyllä loistavat fiilikset, mutta tuo 2 lupaa osti ja se on toinen kala. Noni. Niin kyllä ihan yli odotusten tämä reissu. Noni. Äijä on vuosia käynyt ja ollut meidän monta lohta haaviimassa ja nyt se alkaa lohenkalastus maistumaan. Kyllä, että 5. vuosi on nyt, että aiemmat vuodet meni niin sanotusti haavimiehenä, että kyllä se silloinkin kalastettiin, mutta tuo se ei vaan sattunut meikän kohdalle. Noni. Nyt sitä on 2 lupaa ja 2 kalaa ja kyllä. Se alkaa niin lohenkalastus maistumaan. Maistumaan. Joo, ja sitten tuo... Jos siellä joku katsoo semmonen, joka on katsoo lohen pyynnissä, eikö vielä lohta saanut ja vähän niinku luovuttanut, niin ei kannateta. Mä tekin 4 tyhjää reissua ja nyt on 5. reissu ja sitten tuo 2 kallaa ylhäällä. Ei kannata ikinä luovuttaa tuo. Eikä se vanha sääntö, että luota tekemiseen ja malta siihen ja katso mitä muut tekee ympärillä. Kyllä. Ympärillä niin tuo. Ja rohkeasti kysyy, että kameran toisella puolella Jasko on opettanut mut käymään täällä ja neuvonut miten tätä hommaa tehdä ja pikkuhiljaa opittu tuo pinkeissä, että joka kerta oppii uutta. Kyllä. Se fiilis mitä täältä saa ja mikä se hienompaa niinku näissä maisemissa, näissä tunnelmissa jatkaa lohen kalastamista. Ja jos et ole vielä tilannut tätä kanavaa, niin nyt pitää tehdä se, paina tilaa nappia. Ikinä ei tiedä mitä on seuraavana siiman päässä. Nyt oli reilu 6-kilonen kala. Ei muuta ole kireitä siimoja kaikille. Hyvä, kiitos. Moro. Onko nyt iso kala? Tämmönen perus. Niin, se on joku sellainen ehkä 5 kiloa. Hyvä ruokakala. Kala vie miestä. Eikä mikä toisinpäin. Tää ei liiku mihinkään. Ei aivan mihinkään.
Se on varmaan siellä joku tukki. Siellä on varmaan joku tukki, kun vetää tolle. Räikkä huutaa komiasti. Komisti huutaa. Kala vie miestä. Kohta on mahalteen. Ei oo kala vielä tullut pyörähtää, niin ei tiedä onko iso vai pieni. Mennään kattoo, näkyykö sitä kalaa. Kato nyt, se ei mene kiviin. Kyllä, se on iso. Tähän on iso. Nyt on. Se on jäätävä. Nyt on. Yes. Se on iso. Siis mitä? Se on ihan. Se on 20 kiloa. 20 lähellä, yes. No niin, Rasmus, mitkä on fiilikset? Elämäs lohi, 20 kiloa saatiin se vaakalle ja... Mikä fiilis? Ihan hyvä, ei kai tässä mitään. Vähän jouduttiin taistelemaan sen kanssa. 15 minuuttia, 20 minuuttia väännettiin. Veti koskee pitkälti alas. Vehkeet toimi, että uudet vavat ja kelat on testissä. Ja hyvin näyttää kestävä 20 kilosten lohienkin vääntöön. Mitä sä sanot tällainen kokenut lohekalastaja, niin mitä sä annat aloittelijoille vinkkinä, että mitä kannattaa tehdä? Heittäkää sitä samaa paikkaa ja luottakaa ittenne, kyllä se sieltä aina palkitsee. Siinä lohen kyljessä yleensä lukee nimi, että kenenkä lohi on. Toiset kartuttaa niitä, toiset saa ja se on fiilis on komia. Tää on sitä Suomen suvia lohta. Siitä saa komeata ruokaa. Siinä on juhannuslohet pöytää sitten. Komiakala. Hyvä ruokakala. Tää on lohenkalastus parhaillaan. Tästä voi Tornionjoen tän viikon päättää, niin ottimonttu vähän ylemmäksi ja sieltä sen aukas. Tää on just passeli ruokakala nyt on. No nyt mä voin näytän teille tuo, että miten rakennetaan spinfluuka paketti. Nyt on laitettu tää kuitusiivo kujotettu vavasta. Elikkä pääsiima tehdään tähän, pistetään kolmiharra leikari. Tehdään tähän se tuttu turvallinen palomar solmu. Elikkä siima kaksinkerro, vedetään niinku umpisolmu. Ja sen jälkeen otetaan tuo leikari tuolta läpi. Noin. Elikkä siinä on luistamaton palomar solmu. Sitten otetaan kuitusiiman pätkä tuolta ja vedetään poikki. Ja aina siimanpätkät laukkuu tai taskuu, että niitä ei jätetä luontoon. Eikä nyt meillä on siellä kolmiharraleikari. Nyt tän alaleikari alle tulee paino. Otetaan tosta 0,50 fluorokarboni. Tän voi toki tehdä jopa vähän ohkaisemmastakin tän painosiiman, että jos se paino jää pohjaa, niin mieluummin menee se paino sinne pohjaa. Kun koko perokia perota. Elikkä tänne tehdään sitten taas normi viehesolmu. Sitä tuohon alalenkkiin. Hierotaan 5 kertaa läpi, vedetään tuolta. Ja kiristys. Noin. Sitten heittopainoja löytyy 40 grammasta 140 grammaan. Ja sinkkine on tullut, että sinkkistä painoa jo suositellaan kaikissa joessa. Kaikissa ei ole vielä tullut käyttökieltoa,
mutta suositellaan jo kaikissa käyttää sinkkistä letkupainoa, koska niitä jää sinne pohjaan, niin ne on luontoystävällisempiä kuin lyijy. Eli tänne alas nyt alaperukkeeseen pistetään tämä letkupaino. Pistetään se noin 40 senttiä. Jotakin voi säädellä, mutta keskimäärin mulla on tuollainen 40 senttiä tuosta kolmiharraleikkarista tämä letkupaino. Samalla lailla tänne taas miehen solmu ja kiristys. Noin, sitten voidaan siiman pätkä ottaa tuosta. Eli nyt siellä on paino. Eli nyt tuossa on kuitusiima, tuossa on letkupaino ja sitten laitetaan perhosiima. No, yleisin käytäntö on, että perhosiimassa käytetään kovan mittaista. Mutta tässäkin on vuosien mittaan kalastellut, niin huomannut, että joskus mä käytän jopa metrin pidempää kuin vapa. Koska välillä, kun on varsin kirkkaita päiviä, kala tulee paljon pinnemmassa, niin laittaa nostattavan perhon, mikä on puktailista tehty, ja pitkän perukkeen, niin se nostaa sitä perhoa paljon ylemmäs, niin se on antanut paljon paremmin kalaa. Mutta sitten taas toisena päivänä, että se kala tulee tosi pohjien myöten, niin silloin käytetään lyhkäisempää peruketta ja sitten semmoista kettusiipisempää perhoa, missä veden vastus on taas, niin se tulee matalempana. Tällä perhomallilla ja perukkeen siimalla sä pystyt säätelemään sitä, missä korkeudessa se perho menee. Myös siinä, että missä korkeudessa tämä paino menee pohjasta. Eli nämä on se, millä säädetään sitä korkeutta, missä se menee se perho siellä kalastaessa. No, nyt mä teen semmoisen normimittaisen, noin vavan mittaisen perukkeen. Eli otetaan tosta. Siima kiinni, solmitaan tonne. Siinä on pääsiima kiinni. Eli nyt meillä, kun meillä on tuo kolmiharraleikari, niin se kolmiharraleikarin tarkoitus, eli täällä on kuitu, alhaalla on paino ja sitten lähtee perhon siima. Sitten kun on perhon siima täällä näin, niin käytetään, niin sitten pistetään koukkuun. On kaksi päätyyppimallia, mitä käytetään eniten niin putkiperhon kalastuksessa, on puktaisiipinen ja kettusiipinen. Ja mitä eroa näillä on puktaisiipisellä ja kettusiipisellä on se, että puktailissa varsinkin niin käytetään, pistetään pieni silikoniputken pätkä tonne. Eli niin kuin nähdään, että tässä tämä hahmo on isompi ja tämä karva tekee nostetta sille perholle, eli tämä perho tulee silloin ylempänä. Kun taas tämä kettusiipinen, kun tämä kastuu, tämä siipi menee pienemmäksi myttyyn, niin tämä tulee enemmän siellä niin kuin alempana. Sitten näitä perhoja voidaan virittää sillä, että me laitetaan tänne koukunpinin putkeksi vielä tämmöinen silikoniputken pätkä sekä kettusiipiseen tai puktailisiipiseen. Ja sitten tähän puktailisiipiseen, tätä ei ole pakko laittaa, mutta silloin kun haluaa sitä nostetta, niin laitetaan tänne juureen tämmöinen silikoniputken pätkä. Ja se työnnetään ihan tonne noin, niin se nostaa tämän näin. Ja silloin kun se uitaa vedessä tää, niin se tekee ison hahmon tälle ja nosteen tälle perholle. Ja toinen on tää peräputki, niin se pitää koukun hyvin tuolla perässä. No nyt laitetaan vaikka tämä tuo puktaisiipinen putki. Tää tonne, eli työnnetään se pääsiimaa. Sitten on putkiperhokoukku. Sama koukku toimii dropshotissa, mutta tää on myös vahvalankainen putkiperhokoukku, mikä toimii myös lohenkalastuksessa. Tässä on 3/0 ja 1/0. Ja nyt mitä mä oon tässä viime vuoden kalastanut, niin tullut siihen tulokseen, että tää isoin maksimikokoinen isokitasin koukku ei ole paras, mitä saa käyttää niin kuin täällä monella paikalla, se on 12 milliä. Vaan oikeesti mä oon käyttänyt tätä pienempi kitasempaa koukkuu, niin loppujen lopuksi kala pysyy paljon paremmin kiinni. Ja siinä on se idea, kun se jää tuohon kalan suupieleen, niin se kala jää möyrimään ja näin, niin mitä isompi se koukku on, niin sitä äkkeämpää se vääntää siihen isomman reijän ja se kala karkaa helpommin. Silloin kun se on pieni, ohutlankaisempi, niin se pysyy paljon paremmin se kala kiinni, koska lohi on aika voimakas sätkiä ja potkii. Eli pistetään tonne siimalenkistä läpi.
kiedotaan tosta taas 5 kertaa tuolta kiristys. Ja kiristetään noin. Noin. Näitäkin pervoja voi vielä tuunata, niistä voidaan tehdä lyhyempiä versioita. Voidaan saksilla leikata muoviputkia vähän lyhkäisemmäksi ja karvaa. Joskus se ohi vaatii, että siellä pitää olla lyhyempi perho. Joskus se haluaa, että siellä on iso perho. Ei ole oikeaa päivää, milloin on iso ja milloin on pieni. Se mitä on tässä vuosien mittaan kalastanut, niin mä oon eniten saanut kirkkaana päivinä kirkkailla perhoilla kalaa. Eli keltaiset, oranssit, tämmöiset perhot on ollut niin kirkkaan päivän, aurinkoisen päivän perhoja. Mut sitten kun tuo illalla tai yöllä kalastanut, niin ne on ollut mustia, mustaviolettia, mustapunasta. Mut kyllä meidän niin yksi luottoperho, luottovärejä, niin se on vaan vuodesta toiseen ollut tää vihreä musta. Mutta tää vihreä musta on ollut vuosien mittaan meidän yksi luottovärejä täällä. En tiedä mikä siinä piilee. Paljon heittävät oranssiin, mutta silti me ollaan vihreä mustalla saatu varmaan vuosien mittaan eniten ja parhaiten varsinkin isoja kaloja. Joku siinä kiehtoo sitä lohta. Myös yksi vinkki on, mitä kannattaa tehdä, että se ei ole aina, että jos näkee, että rivissä on monta heittäjää ja kaikki heittää oranssiin, niin tee välillä, varsinkin jos paljon on kala ja kellä ei nyvi, niin tee just täysin toisin, mitä muut ei tee. Niin se voi herättää sen lohen aktivoitumaan ja ottamaan siihen vieheeseen. Mutta värimaailma on monesti aika kirjava, että on violetti ja ärsy, mutta kyllä ne ärsyt on niin kuin ne kaikista suosituimmat. Ja sitten on joskus on tämmöiset niin kuin rusehtavat ruskeoranssit, niin nämäkin on todella toimivia värejä. Kaikkea kannattaa koittaa, että tuo ei ole yhtä ja ainoata oikeaa, vaan se, että mielikuvituskin on monesti, niin lopulta on, mitä voi eri variaatioita tehdä ja kalastaa. Eli tällä videolla oli tarkoitus käydä asioita läpi vähän, mitä Tornionjoella kannattaa ja muutenkin lohijoilla kalastaa, minkälaisilla välineet, minkälaisia paikkoja haeskella ja muutamia kalojakin satuttiin reissulla saamaan, niin niitä päästiin tuossa videolla myös näyttämään. Että taas lähdetään uusia seikkailuja kohti ja kiitos kun jaksoitte katsoa meidän videoa ja jos ette ole laittanut meidän kanavaa vielä seurantaa, niin pistäkää se tuosta alta tilaukseen, niin pääset taas meidän uusien seikkailujen pariin. Hyvää kesän jatkoa kaikille, moikka!